Muotoiltu pää ja kaikki tykkää sitä. Inkeli Harava, entäs tämä? Ja te? En olekaan nähnyt vuosiin. Tämä on hienoa! Ahto, paine, nuuskupilli. Joo, näitä käytettiin esihysteerisellä ajalla, kun ihmiset vaan istuivat ja tuijottivat toisiaan. Hevin tylsää. Niinpä kehittivät tämän nuuskupillin musisoitavaksi. Kas näin? Musiikki? Ai jomissa! Konsertti! Unohdin! Nyt sitä tauhaa! Oliko se tänään? Ehkä tästä tulisi vaasi. Anteeksi. On mentävä. Kiitos, Joone. Ole hyvä, Ariel. Näkemiin.